säännöllisesti. Näin ollen yhä useampi poistaa pyörän rekisteristä ajokauden päättyessä. Lähtökohta tuttuu vanhasta, laskun sai. No joo, ei se parasta ole, mikä paremmastuu. Tähän löytyy tämmönen, mustelet tämmönen koiran luu. Tämmönen on hyvä, tämä minä otan. Ja sitten minä tulin noita kynsileikkureita hakemaan. 690 on tuossa. Just sopivat. Niin tuota, tämä minä otan. Jep, hieno homma. Hoppista heijalti, tekee mitään nyt. Me Mustin kanssa tultiin Varpasjärveltä tänne Lapin lahelle ja oltiin Tokmannilla, niin kuin tuossa näytinkin, että kävin valihtemassa Mustille jotain. Ja menin kassalle ja ei ollut lompakkoja. No minä sanon kassalle, että minäpä käyn autosta hakemassa ja sitä olisi mukana. Eli mä ajan reilu 20 kilometriä Varpasjärveltä Lapinlahelle ilman lompakkoa ja nyt minä lähden takaisin ja tuun takaisin tänne, siis takaisin kotiin ja sitten tulen takaisin tänne. Eli 45 kilometriä nyt paluumatka Varpasjärvellä hakemaan lompakkoa. Tässä voisi joku pelihostre päästä, mutta minua rupesi vaan naurattaa. Mutta ei sinne mitään, lähdetään hakemaan lompakkoa ja maksamaan sitä ostokset. Morjesta. Siinä se on se lompakko nyt. Lähdetäänpä nyt maksamaan ne ostokset. Äijät kävi ostoksilla, niin ruvetaanpas kahtomaan, mitä sitä kassista löytyy. Iso on tässä tämä. Vaat minä tämän se on. Mustikin tuossa kahteloi. Kevyt suojapeite. 4x6. Tarviin tuohon ressuautokatoksen päälle lahous. Semmottiin. Sitten tässä on tämä Mustin puruluu. Annetaanpa heti käyttöön. Voi olla hankala kun tää yhdellä. Noni, post siinä. Tuo me otetaan tuo vielä irti. Saanko minä se? Saahan minä tämän käsin. Rusetti. No niin, oota kohta. No niin, rusetti on. Musti rusetti. Tuos. Ota. No niin, nyt saat vii. Sitten teillä oli nämä kynsileikkuri. Vähän liian pitkät kynnet on nyt tässä vähän naksautella. Ja sitten tämmönen AAA-paristo ja näitä menneet koko ajan. Joo, tässä oli äijien ostokset.